Moi, Eskola Jonne Amersportsilta. Seuraavaksi tutustutaan S-sarjan monoihin. Ja mulla on tässä S-Race Skate Pro. Tätä S-Race-sarjaa löytyy kolme erilaista mallia. On Pro-malli, missä jalkaterän päällä löytyy kiristysträppi, mikä tekee monosta vielä tukevamman. Löytyy uusi malli kokonaan tähän kauteen, S-Race Skate Plussa, mikä on muuten samanlainen mono mitä Pro-malli, mutta tämä jalkaterän strappi on jätetty kokonaan pois. Sekä sitten perus S-Race mono, minkä erona on se, että nilkka ei ole aivan yhtä vakaa mitä Plussa ja Pro-mallissa. S-Race skeitti monoissa kaikissa on hiilikuitupohja, mikä tekee monosta tosi jäykän pohjasta sekä kiertojäykän. On saatavana SNS sekä ProLink järjestelmällä. Nilkkaosa Plussa ja Pro-mallissa on hiilikuitua. Tosi vahva hiilikuitu varsi tekee tosi jäykän tuosta monosta ja auttaa kovassa vauhdissa, että saat vielä enemmän voimaa siirrettyä ladulle ja tasapainoisesti yhden suksen liuussa. Monon sisältä löytyy Salomonin parempi pikanauha, minkä tunnistat sinisestä ja mustasta väristä. Eli nauhoja voi kiristää enemmän sisäsyrjältä ja ulkosyrjältä niin, että se mono istuu vielä istuvammin jalkaan. Monon lesti on 100, eli R-sarjan tuotteista pikkusen kapeampi lesti ja on selkeästi jo race-lesti. Mono on tarkoitettu aktiivihiihtäjille, kilpakuntoilijoille.